Löytyy sitten kiekko kulmaukseen. Soini menettää mailansa ja näin ollen ei pääse kiekkoon kiinni. Lehmas laittaa laidan kautta, mutta siellä on tie tukossa. Holopainen taistelee vahvasti ja saa pelattua kiekon viivaa. Veto lähtee, Virtanen torjuu kahdesti. Ja näin aloitus jää KV päätyy, mutta vahva oli jälleen Rocky ykkösen antama paine. Jonne Brygger siinä onnistuukin siinä vähän testaamaan Virtasen torjunta kyvykkyyttä. Loistopaikka siinä maalin edessä, mutta hieman se lipsahtaa sitten Juntilta ohi. Erkki Juntti käy antamassa uuden paineen kulmaukseen. Sen jälkeen syöttö maalin eteen. Virtanen laittaa mailaa väliin ja se nousee sitten lopulta toinen katsomoon. Tässä nähdään tuo äskeinen tilanne, kun siinä pikkusen KV-puolustus ei saa siitä Heino jatkettua ja KV iskee vastaan. Heino pakittelee mukaan, joten 3-3 kääntyy tuo. Lahtinen lähtee laukomaan. Hyvä on Lahtisella kuti, niin kuin on nähty. On Seikos. Laukot! KV 1-0 johtoon! Häkki heiluu, kun nuori tsekki latoo kiekon jäätä pitkin Huunosen längistä sisään. Ja kun minuuttia 51 sekuntia on toista erää pelattu, on Seikos ja kotijoukkue 1-0 johtoon. Hyvä tarjoilu ja oikeaan laitaan. Ei kuitenkaan pääse siinä maalia kohti kunnolla kääntämään. Niemi tuossa tilanteessa uusi yritys aukeaa ja tyhjällä tolpalla päivystää Tomi Alanko. Siinä ei mene kuin reilu minuutti ja lukemat tasan 1-1. Rocky Nelonen on ihan hyvä elokuva, mutta Rocky Nelonen on myös ihan hyvä ketju. Tomi Alanko viimeisimpänä pääsee tuuttaamaan takakulmalta pelivälineen sisään. Siinä ei Virtasella ole enää mitään saumaa. Kukkolaa tavoitellaan pitkällä syötöllä. Kukkola kuitenkin lipsahtaa paitsion puolelle, joten siitä ei olisi sen suurempaa tilannetta tullut, vaikka Kukkola tuon olisi saanutkin. Loistavasti pelataan maalin eteen. Ja sieltä löytyy Jonne Brygger, joka tinttaa kiekon jälleen kolisuttelemaan takarautaa. Nopea syöttökuvio siihen maalin eteen. Mies, joka tunnetaan varmasti paremmin äänestään kuin naamastaan. Tässäkin hallissa aika monessa Tapparan kotiottelussa on tuon miehen ääntä kuunneltu. Näin on sitten Rocky ylivoima pyörimässä. Erkki Juntti heittää siihen maalin kulmalle, mutta siinä nyt sitten Alanteen rystynosto menee yli maalin ja yli pleksien. Kukkola, joka vähän lämmittelyissä pikku iloveiviyrityksiäkin testaili. Ei lähtenyt nyt tuossa tilanteessa sitten kokeilemaan ilmaveiviä. Jäähyä vielä minuutti jäljellä. Peto lähtee ja uppaa! Sitten ei muuta kuin pikkupumput ja Sikorski. Jos ei siihen ensimmäiseen maaliin tehopistettä saanut, niin nyt saa varmasti. Anton Sikorski laukoo suoraan syötöstä. Vierailijat 1-3 johtoon. Mutta siitä ei KV liikenteeseen pääse. 5:50 jäljellä.
Roki pyörittää. Kiekko viivaan Tynille. Tyni ottaa Pikku! Nätin kärkikynä ja sen jälkeen laseri sinne takaylänurkkaan. Paavo Tyni, hyvät naiset ja herrat. Nyt on kyllä illan hienoin maali toistaiseksi nähty. Pikku kärkihöynä siitä kärkikaravajasta pois ja sen jälkeen aikamoinen laaseri räpyläkäden yläpesään. Ja tämä peli, tämä on aika lailla taputeltu tämän Tynin osuman myötä. Onpahan hieno maali. Asialla Paavo Tyni. Alanen tarjoaa. Pikkuisen ottaa siitä sivuun. Lahtiselta hieman laiskaa rovaniemeläisille pussiin mukaan. Nyt lähtee sitten KV-vahti Virtanen maaliltaan ja KV lähtee 6 pelaajalla hakemaan tasoitusta. Kukkola saa taisteltua kiekon siitä omilleen ja KV pyörittää nyt 6-5 vastaan. Kukkola Markkola maalin edessä, viivassa Ruusu. Ruusu laukoo, menee parikymmentä senttiä ohi. Lyhä edelleen pyörii kotijoukkueella hyökkäysalueella. B-pisteeltä lähtee yritys, Kurmolan yritys. Ei maaliin mene eikä mene sitä Hakasenkaan kokeilu. 1,5 minuuttia jäljellä. Hakanen. Ruusu viivasta, takaisin Hakaselle. Hakasen syöttää. Se jää Elias Kaarelan lapaa ja Kaarela viimeistelee tämän ottelun. Mahdollisesti loppulukemat 1-5. Hakasen syöttö jää vähän vaiheeseen ja se pysähtyy siihen Elias Kaarelan CCM-valkoiseen lapateippaukseen ja Lumille se liipsahtaa keskialueen puolelle. 0,5 minuuttia jäljellä, 1-5 taululla. Soini pyörittelee vielä viime hetket omilla alueillaan. Matias Jalonen antaa siinä vähän karvausta ja vielä aukeaa paikka ja on hieno. On hieno viimeistely siihen 60 sekuntia ennen loppua. Jarkko Harjula vielä kaunistelee lukemia. Onnea vaan niille, jotka ovat pelanneet yli 6,5 maalia tähän otteluun. Sieltä se nimittäin napsahtaa Harjulan lavasta pattarikäden yläpesään. Sitten myös Jere-Matias Alanen illan toisen syöttöpisteensä ja näin on loppulukemat sitten 1-6. Viimeiset 2 maalia nyt pelkkää kosmetiikkaa eikä enää kauheasti tilannetta eikä vallankaan voittajaa muuta. 1-6 ja Roki eilisen 8-1 tappion jälkeen